mun mielestä se voisi olla vaikka sen mukaan, että kaikki ne kisaviikonloput, missä on ollut mukana. Niin. Sitten meillä riittää näitä pilkunviilaa, jotka on sitä mieltä, että jos ei ole silloin lähtöruudukassa, kun lähtövalot vaihtuu, niin ei ole messissä. Niin, niin justiin. Sekin vielä. Sitten lähtee Kimi nopealle kierrokselle. Massa, Alonso, Räikkönen, Hamilton ja siellä on nyt Kimi ja Hamilton tällä hetkellä radalla viimeiset 7 minuutes. Jota, taulussa. Mennään vähän sladista. Kyllä. Se näkyy kyllä sitä aika äkkiä tuossa, kyllä se tuossa tappaa, kellossakin. Tuommoinen tappaa kyllä hyvin vauhtia tuossa ykkössektorilla ja koko ajan tulee lisää porukkaa radalle, eli siellä alkaa olla jo ihan hyvä vilske. Heikki on radalla, sinne lähtee myöskin Fernando Alonso radalle. Massa on tuolla boksissa vielä. Sellaisen päätöksen kansainvälinen autoliitto FIA teki liittyen Formula 1, että ensi kauden alusta alkaen autoista poistetaan luistonesto. Ja siitä kun muutamat kuljettajat eilen kertoivat mielipiteitä, niin aika mielenkiintoista ja yllättävää oli kieltämättä se, että melkein poikkeuksetta kaikki piti sitä päätöstä hyvänä. Ja David Coulthard, joka muun muassa otti kantaa asiaan, niin David sanoi, että hän on kokenut jo kaikki tässä matkan varrella, melkein kaikki semmoiset tekniset muutokset, joiden muutosten jälkeen on aina aprikoitu sitä, että meneekö laji huonompaan tai parempaan suuntaan. Ja David sanoi, että hän on ajanut 2 metriä leveillä autoilla, sitten hän on ajanut 1,80 metriä leveillä autoilla, hän on ajanut slikseillä ja urarenkailla ja ilman tuota luistonestoa ja luistoneston kanssa ja vaihdellaan, tai siis vaihteistolla, jossa sai vaihtaa pelkästään tuota alaspäin manuaalisesti, mutta vaihde toimii automaattisesti ylöspäin niin edelleen, niin hän sanoi, että kaikista näistä muutoksista huolimatta, niin hänen mielestään ei tämän lajin nyt ole huonompaa suuntaan mennyt, että saattaa olla, että se tuo tullessaan sitten vähän enemmän sellaisia tapahtumia, jota nykyisen